No hei! Autotallissa taas ollaan ja mä oon valeinsinööri ja tämä on Bemari ja tosiaan tämä kombo tarkoittaa sitä, että jotakin tälle ollaan nyt varmaan taas täällä tekemässä ja mä oon nyt tässä vähän niin kuin talvirenkaiden vaihdossa, mutta samalla mulla on kyllä semmonen projekti tässä myöskin, että mä vähän pikkasen nyt tätä näpelöin tuota alustaa tässä, koska tämähän on tosiaan ajoharjoittelukäytössä ollut tuossa ja nyt kun tuo meidän vanhin lapsukainen on tällä meikäläisen kanssa ja vaimonkin kanssa tuolla päästellyt menemään, niin tietysti alkuun on ajeltu aika paljon kaikkia hiekkateitä ja tämmöisiä. Ei ole ihan tietysti lähdetty kaupunkiajeluun aivan ensimmäisenä, niin siellä on tullut aika hyvin ilmi se, että kun on jotakin semmoisia möykkyjä hiekkatiellä sitten semmoisia sateen tekemiä reikiä, niin joku täällä klonksuu täällä etupäässä kyllä. Ja tällaisena autoautistina tosiaan niin en mä oikein kyydissä ollessakaan niin kuin tykkää siitä, että Bemari klonksuu, se ei ole koskaan kivaa, saatika nyt ajaes sitten. Ja kuitenkin haluan jälkikasvullekin välittää ne ihanat tunnelmat, mitä tällaisella Bemarilla ajamisesta voi saada, niin mä haluan pois ne klonksunat sieltä ja nyt sitten mä oon sen verran nostanut tätä autoa, että mä pääsen vähän tuolta vääntelemään noita renkaita nyt kun ne on vielä paikallansa, niin katsotaan löytyisikö sieltä niin kuin semmonen joku helppo juttu ensin, että mikä se äänen lähde voisi sitten olla. Joo, mä oon tosiaan laittanut tänne vähän tätä vääntörautaa nyt tänne alle ja sillä koittanut tästä pikkusen niinku tällä nytkytellä. Ja tekis mieli sanoa, että jotain tässä tuntuu. Itse asiassa mä kokeilin tätä äsken ja se tuntuu vähän erilaiselta. Nyt aivan niinku tässä tuntuisi enemmän jotain nyt. Jännittävää. Kyllä se vähän nytkyy tässä, mutta se mitä mä täältä havaitsin, niin täällä on iskarin yläosassa, niin täällä on pientä liikettä tuossa iskarin yläpääslaakerissa, että se on aavistuksen niin kuin väliä mun mielestä. Ei mitenkään merkittävästi, mutta siinä vähän tuntuu semmoista jotakin pientä, mutta se on kyllä jotakin muutakin. Joo. Täytyy katsoa tätä nyt vähän tarkemmin, mutta mä näytän tuon toisen puolen ensin vielä. Kyllä mä oon täällä tehnyt tosiaan tätä ihan samaa, eli tuonne alle tuo ja kuuluisikohan jopa ihan sinne kameraan asti tuosta mikistä. Siellä kolahtaa aivan selvästi joku ja se on niin selvä juttu, että mä saan sen teille kamerallekin näytettyä täältä välistä. No niin, tuosta jos katsotte tuonne iskarin aivan yläpäähän, kun täältä nytkyttelen samalla. En tiedä heiluuko tämä osuu tämä rengas tähän kameraan. Saanko vasta näkyviin? Yrittää ainakin voi. Zoomataan vielä. No en tiedä, ehkä teissä on siellä muutama niin tarkkanäköinen, että näitte, että kyllähän se mikä täällä lentää jotenkin ihme höntsyjä. No joo, niin varmaan tosiaan osa huomasi, että se on se iskarin yläpään laakeri tosiaan tällä puolella vielä paljon enemmän väliä, mitä tuolla kuskin puolella oli. Ja sen kyllä pystyy ihan niin kuin ainakin tällä omalla silmällä näkemään tuossa sitten, että siellä, ja varsinkin jos pistää käden sinne, että pääsee tunnustelemaan sitä niin kuin yläpään laakeria versus se jousi siinä, niin siellä ihan kyllä tuntuu semmoinen hyvin selkeä liike, niin se vaikuttaa just siltä, mistä se kovin kolina varmaan tulee. Kyllä mä oon vähän tunnustellut, että se ehkä on täällä apukuskin puolella, mistä se ääni enemmän niin kuin tulee, niin varmasti tuo on se. Voihan täällä olla jotakin muutakin ja tutkitaan vielä tuolta toiselta puolelta, että löytyykö sieltä jotain muuta, kun vähän tuntuu, että siellä voisi ehkä jotain vielä olla. Mutta tää on ainakin selkeä ja sen verran katsoin, että täällä on Bilsteinin iskarit täällä edessä ja mä luulen, että ne ei ole orkkikset, niin jos nyt leikitään niin, että tässä olisi saksit ne alkuperäisesti, varmaan siellä olisi BMW-logot eikä saksin logot, mutta ei ainakaan Bilsteinin logot, niin varmaan on vaihdettu eteen nuo iskarit joskus ja olisiko sitten niin, että niitä yläpäänlaakereita ei ole vaihdettu samalla, mikä tietysti on aina vähän semmoinen, no en tiedä, en itsekään välttämättä vaihtaisi, jos ei ole kauhean paljon kilsoja autossa, mutta ne ei kyllä kauhean paljon maksakaan, että samalla vaivalla kun ne ottaa sieltä pois, niin ne ehkä kannattaisi vaihtaa, mutta no, tietämättä, koska ne on vaihdettu, voi olla, että niistä jotenkin löytyisikin, jos mä kaivan kuitteja tuolta, mutta aivan sama. Nämä iskarit vaikuttaa muuten mun mielestä ihan hyviltä, niin ei siinä mitään, mutta ne pitää nyt joka tapauksessa pudottaa sieltä sitten pois ja vaihtaa ne yläpään laakerit. Siinä ei muu auta, siinä on oma pieni hommansa, mutta ei se nyt mikään aivan mahdoton juttu ole. Mutta hyvä, että tuo ainakin nyt löytyi, niin ei tarvitse sen enempää ihmetellä tuota. Mutta sitten tuo toinen puoli tosiaan. No niin, täällä sitä ollaan täällä kuskin lokasuojaa kattelemassa, tai siis sen sisälle. Ja
kyllä se nyt kuitenkin näytti siltä, että kyllä se suurin osa sitä kolinasta täälläkin vain tuolta yläpään laakerista tulee, vaikka se toki paljon vähäisempää tällä puolella joka tapauksessa on. Mutta mä sitten vähän niin kuin olin tuntavina, niin myöskin huonosti vähän nyt näkyy, mutta siis tuossa on toi koiranluu tuolla takana, mikä on tuossa iskaritolpassa kiinni tuolla noin. Niin mun mielestä tuossa ylemmässä koiranluun nivelessä tuntuu semmonen ihan aavistuksenomainen välys, niin se voisi olla myös semmoinen, mikä vaihtuisi samalla nyt sitten. Ja siinähän on sellainenkin juttu, että mun pitää irrottaa se koiranluu joka tapauksessa jommasta kummasta päästä, kun mä otan tuota tolppaa alas, no itse asiassa sitä iskarin päästä se on pakko irrottaa. No, ja ainakin jos haluaa järkevästi tehdä, niin siinä on aina se riski, että tommosen vanhan koiranluun kanssa kun rupeaa takkuamaan, niin se voi mennä sitten rikkihajalle poikki. No ei nyt poikki ehkä, mutta siis joka tapauksessa mä rikon sen todennäköisesti sieltä jos se on vähäkään kunnolla sinne jumittanut, niin siinäkin mielessä on ihan järkevää sitten uusia ne samalla. Eli tilauslistalle lähtisi nyt iskarin yläpään laakerit eteen molemmin puolin ja myöskin koiranluut eteen molemmin puolin, koska ne ei tunnetusti maksa ne koiranluut paljon mitään, niin aivan sama vaihtaa ne myöskin siinä sitten. Mä en nyt löytänyt noista tukivarsista mitään väliä, mikä nyt on mun mielestä Bemaris niin kuin jopa lähes poikkeuksellista, mutta voisiko se olla niin, että näissä ykkössarjalaisissa ne ei olisi aivan, niitä ei mene ihan niin kuin leipää, niitä tukivarsia niin kuin noissa vitossarjalaisissa menee. Kolmossarjalaisissakin menee jonkin verran, mutta tämä on sitten taas niin paljon kevyempi, että voisiko se olla, että se kestäisi sitten paremmin toi alusta sen takia, että sitä painoa ei ole niin paljon päällä, että ei tarvitsekaan sitten aivan joka vuosi vaihtaa sinne jotakin. Voi hyvällä sekällä ehkä ollakin niin. Ei nyt laiteta sitten sille osastolle mitään. Mutta joo, mulla oli muutenkin tässä tilattavaa, niin mun pitää Mustangiin tilata noi raitisilma suodatin sydämit ainakin ja olikohan jotakin muutakin, niin mä en silläkin koitanut kerätä tätä ostoslistaa tässä samalla, niin hyvä, että aina löytyy jotakin. Toisaalta no tietysti ei ole hyvä, että löytyy, mutta kun kerran jotakin vikaa tuntuu, niin siinä mielessä on hyvä, että löytyy ja saadaan sitten samalle tilaukselle ne osat. No niin, sielläpä nämä on nyt alla nämä talvipyörät ja tosiaan tämmöiset Bemarin perusvanteet on näissä sitten mukana ja tosi huonon näköiset nämä keskikupit. Ne vois vaihtaa, jos haluaisi, että tää näyttäisi yhtään siistiltä. Ehkä mä sen teenkin. Pitää mitata nuo ja tilata joku Kiinasta, kun halvat tuohon vain sitten. Niin. Semmoiset nuokin varmaan on ollut sen näköiset ainakin. Kyllähän täältä vähän jo niinku kuplii maali näistä vanteista, että jos haluaisi, että nämä on hyvät, niin nämä pitäisi puhaltaa ja maalata, mutta sekä ei nyt ole ainakaan tämän hetken asia, niin pääasia, että nämä nyt on toimivat pyörät. Ja nämä on Hankookin Kitkat tosiaan. Täällä oli se nimikin täällä jossakin. Koko on 205/55 16 tuumaa ja sitten nämä on Winter Icept IZ potenssiin 2. Semmoset. Se mikä oli positiivista, niin näissä oli paistoleimat, toi dot-merkintä tuolla niin 19.23, eli nämä olisi niinku viikolla 19 vuonna 2023 toivon mukaan paistettu, vai meneekö toi toisinpäin? 23 viikolla vuonna 19. Sitten se ei ole niin hyvä. Pitää melkein varmistaa. Nämä olisi niin yllättävän hyvät, jos nämä on 2-3 vuoden. No, mä tuossa googlasin vielä, että kyllä se oli niin päin, että ensin tulee se viikko ja sitten kuukausi, eli viikko 19, vuosi 23. Niin kyllä nämä on tosiaan vain sitten parin vuoden ikäiset nämä kyseiset kitkat, niin sehän on aivan hyvä. Ehkä näillä sitten vielä jollakin lailla pärjäilee. Ja pyörimissuunnat on oikein ja näin, niin. Joo, ei paljon tämän parempaa voi toivoa tämmöisiltä huutokauppa-auton renkailta. No sitten mä tein tässä sellaistakin asiaa samalla, kun laitoin noita renkaita kiinni, tai oikeastaan ennen sitä. Eli mä koitin tutkia niitä apsianturin kehiä tuolta, ja syynä siis se, että tässä on se vika, että se rupeaa sytyttelemään sitä ESC-valoa, eli sitten niin kuin ajonvakautuksen valoa tuonne sitten, ja meno rupeaa nykimään aika ikävästi. Se alkaa myös sytyttelemään sitä rengaspainevarotinta tuolla, ja renkaissa ei ole siis niinku sen puolesta ongelmaa, ja se taitaa tässä olla samanlainen mitä niissä vanhemmissakin Bemareissa, että se sitä pyörimisnopeuseroa siellä mittaa ja sillä koittaa päätellä, että jos joku rengas on selvästi tyhjempi kuin joku toinen, että se vähän niinku tavallaan laahaa perässä siellä, niin. Eli tosiaan jossakin varmaan niinku siinä pyörimisnopeusanturin kehässä on joku vika tai sitten niissä itse antureissa, ja
Tuonne eteen en päässyt niihin millään lailla käsiksi. Se taitaa olla, että se on siellä laakerissa kiinni, eli tavallaan siinä laakerin niin pölykuppi tai se niin pölysuoja, niin jotenkin siinä sen yhteydessä on niin ne täpät, mitkä siellä niin pyörii. Ja sitten taas tuolla takana kyllä pääsin, eli siellä se on siinä vetarissa kiinni ne lovet, mistä mitataan. Ja ehkä täällä niin kuin apukuskin puolella takana se oli vähän semmoinen, siellä oli aika paljon likaa ja semmoista, että jos siellä on oikein paljon jotenkin semmoista irronnutta ruostetta, niin sehän voi tietysti olla, että se sitten saattaa sitä häiritä siellä. Niin mä koitin sitä pienellä harjalla putsata ja vähän suihkutella sieltä jotenkin, niin katsotaan nyt onko siitä apua. Veikkaan, että ei ole, mutta edelleenkään nyt ei sitten ole yhtään helppo sanoa, että jos se vika ei ole siinä, niin missä se sitten on. Että mun olisi kyllä pakko saada se melkein tuolla niin kuin ajon aikana sitten niin kuin infalla katsottua, että mikä se on se, sitten se kulma, mistä se tulee se onkelmatapaus, mutta ainakaan aiemmin en sitä saanut kyllä selville, ja ei se tietenkään ikinä silloin tuu se vika, kun sitä yrittää niin kuin mennä tutkiskelemaan, niin on vähän hankala, kun tosiaan meinaa jättää mitään vikakoodia sinne. Näin kesällähän nyt sitten ei ole niin kauheasti haitannut, että sitten on vain painanut pitkään sitä ESC-nappia tuolla, niin saa kokonaan pois päältä sitten tuon ajovakautuksen, niin sitten homma toimii, mutta nyt kun talvi on tulossa, niin se ei ole enää nyt sitten ihan relevantti vaihtoehto varmaan, niin sitten jotain sille pitäisi varmaan tehdä. Katsotaan, seuraillaan tilannetta sen osalta. Elämä on ihanaa, kun Pemaria saa rassata, sanoi valeinsinööri, kun kasan osia toi. Ja tässähän on nyt sitten tähän pikkupemariin näitä juttuja, mitä tai oli. Tää on nyt niin kuin, nämä osat on niin kuin sinne peräpäähän, eli tässä on nyt nämä apsikehät tuossa. Eli näillä lähdetään taistelemaan nyt sitten sitä luistoneston valon vilkuttelua vastaan. Tai olisiko nämä sitten mennyt huonoon jamaan siellä takana niissä vetareissa. No sit kun niitä vetareita joutuu sieltä aukomaan, niin otin sitten nämä mutterit sinne. Ja sitten oli täällä apsianturit sitten tonne taakse molemmin puolin. Nämä ei tarvikkeena maksanut kovin paljon, ainakaan tämmöisenä huonona Stellox-merkkisenä, mutta nämä on sen verran yksinkertaisia kuitenkin, että mä luulen, että ehkä nämä vois jopa toimia. Niin, kokeillaan nuokin sitten vaihtaa. Voin toki ensin koittaa vaihtaa vaan pelkät nämä kehät ja katsoa, että jos se riittää, niin mieluummin menee sitten niillä orkisantureilla edelleen. Mutta sitten täällä on oikein Pemarin-remppaajien lempimerkkiä, eli lemppaa tarjolla, Lemförderia. Näitähän Pemarin alustaan kannattaa laittaa aina kun löytyy, jos hyvää haluaa. Mutta tää on tosiaan nyt se yläpään laakeri tonne eteen. Näitä on 2 kivaletta, niin sieltä se kolina vaikutti tulevan. Niin nämä nyt sitten laitetaan ja sitten täällä SKF:n lootikos on kanssa jotakin. Niin siellä on koiranluu. Eli tosiaan vaihdetaan nyt nämäkin samalla varoksi ja tosiaan riski on, että mä rikon sen, niin senkin takia otin nämä sitten. Tähän mä en oikein tainnut löytää mitään hyviä merkkejä. Niin kuin SKF on ihan ok merkki, ei se ehkä näissä alustanosissa nyt ole semmoinen niin perinteinen valinta, mutta ehkä riittävän hyvä tähän tarkoitukseen. Niin, eikä koiranluu nyt ole niin kriittinen, niitä on helppo vaihtaa sitten, jos se joskus kosahtaa. Mutta mä nyt aloitan varmaan näistä etupääjutuista, noista iskarin yläpäistä. Katsotaan kerkeekö tänään nyt sinne sitten pitemmälle sinne takapäähän. Voi olla, että menee toiseen päivään, mutta teille se voi tulla se ehkä samalle videolle kuitenkin, saa nähdä. Tuon näköinen oli tuo mutteri. Ja muutenkin siellä on aika paljon tällaista hiekkaa ja savea kyllä tuolla välissä. Tää on siis tämä kuskin puoli. Tää apukuskin puoli tosiaan aika saman näköinen, mutta siellä näytti, että on rasvaa sitten tuolta jotenkin kans levinnyt. Nyt mä oon ottanut tästä tosiaan tämmöiset pyöreät asiat pois jo molemmin puolin, myöskin tosiaan tuolta. Niin aletaan purkamaan tätä tolppaa nyt täältä pihalle, että saadaan se vaihdettua se yläpää, niin mä voisin ihan aluksi vaikka ottaa tuolta nuo yläpään mutterit auki. Täältä nyt sitten tosiaan otetaan tuo koiranluun yläkiinnitys auki ja vähän näitä jarruletkuja tästä sivuun niiden kiinnikkeistä ja sitten täältä tolpasta pitäisi tämä, mitä mä oon tuonne vähän jo lutrannutkin aineilla, niin avata sitten tuo kiinnitys, tuo pultti tuolta pois, että saadaan levitettyä tuota vähän, niin sen tolpan saa sieltä nostettua sitten pois. Ja myöskin meinaan nyt tuolta sekä tuolta, eli
noi alatukivarsien noi niin kuin korinpuoleiset puslat löysätä sen verran, että ne pääsee kääntymään ilman, että ne kumit sieltä vääntyy hajalle. No, tässä on nyt tämä apukuskin puoleinen, eli tämä huonompi, niin tästä voisi todeta, että tämä on aika valmis. Ja en tiedä, tuolla on kyllä aika sotkusen näköistä tuolla sisällä, että onpas aikamoinen tämä äänimaailmakin. Miten siellä onkin päässyt noin paljon kaikkia kuraa, vaikka se on tuolta niinku yläpäästä tietysti ollut kiinni, mutta tää kyllä muuten näyttää siltä, että tänne on varmaan justiin tukittu sitä jotakin kuparitahnaa tai jotakin muuta niin kuin jälkikäteen ja koitettu se sillä elvyttää ja hiljentää, mutta ei se nyt valitettavasti toimi niin, että jos se on jo huonoksi päässyt, niin se sitten on huono. Tämä on ollut joku nyt ehkä tämmönen patenttikonsti sitten jollakin. No, on tää tosi huono. Olisi kannattanut se, joka on nämä tolpat vaihtanut, niin vaihtaa nämä. Tai jos on vaihtanut, niin en tiedä mitä siinä on sitten onnistuttu tekemään. Tätä on mennyt tämmöiseksi. Luulen, että ei ole vaihdettu silloin. No siinä se mun tolppa nyt on jo puristimiin laitettuna. Eli tommoset jousipuristimet siihen väkertelin kiinni ja vähän tosiaan väärällä tapaa tuolta niin kuin tuosta yläpään laakerista puristan, mutta niin mä nyt teen, koska toi on sen verran lyhyt toi jousi, niin se helpottaa tätä hommaa. Niin, koska muuten jos vaan näistä luosta puristaa, niin aika tiukalle saa vetää, että se sitten riittävän paljon sitä lyhentää. Täällä on sitten vain tuollainen pitkä hylsy laitettu, josta saa kiinni tuolla avaimella tuosta, niin toi on hyvä, että saa tuosta pyöritettyä ja sitten saa kuitenkin tuonne tuon 6-millisen kuusiokolon tukittua tuolta välistä pitämään sitten sitä tolppaa, että se ei lähde pyörimään. Tuosta nyt sitten vaan pyöritellään ja vähän katsotaan, että onko tuo riittävän tiukalla vai pitääkö kiristää lisää. Ettei tuo räjähdä tuosta sitten, kun sen saa auki. No, olisihan tämä nopea päästä pulttikoneella, vaan todennäköisesti aukeisi ihan hyvin, mutta siinä on tietysti omat riskinsä aina tuolle iskarille sitten, niin en mä ehkä viitti sille. Vieläkös meillä on täällä kuinka kierrettä jäljellä? Ei kyllä kauheasti ole, pitääkö mun vähän kiristää tätä pakettia vielä. Tuntuu, että ei ole vielä aivan löysä. Öljysin pisti jotenkin valkoista litiumirasvaa spraypurkista näihin kierteisiin, niin aika mukavasti pyörii. Nämäkin olisi nätti pulttikoneella vain pyöritellä, mutta sitä tietysti ei saisi tehdä. Siinä on riski sitten, että joku levahtaa jostakin ikävästi. Kyllä sopivasti peljettää. Ja se nyt on niin löysällä, että sen nyt uskaltaa avata. Sieltä se tuli. Kato, saadaanko me toi jopa vaihdettua tämä laakeri ilman, että mun tarvii hajottaa tai siis irrottaa näitä puristimia. Katohan, onpas hyvä. Mutta voi. Kattokaa nyt tätä. Kyllähän tämä aika toivottomas jamas on. On todellakin niin kuin valmis. Terveisiä nyt vaan kaikille, että älkää nyt yrittäkö näitä tuollaisella kuparitahnalla elvyttää. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Se varmaan vaan oikeastaan entistä nopeammin kuluu siellä, kun se kuparitahna on sellaista aika karkeata. Käännetään vähän, niin näette edes pikkasen mitä tapahtuu. Täällä on tuollainen prikka olemassa. Putsataan nyt vähän samalla tosta. Tämä on itse asiassa aika tärkeäkin putsata tämä prikka, joka tulee tuohon, koska tästähän sitten kulkeutuu muuten tuonne väliin. Tuolla on nyt hyvät vaseliinit ihan valmiina välissä, niin me ei haluta sinne mitään turhaa moskaa. No joo, se tulee jotenkin tuohon noin sitten. Tuo vaan menee tuohon ja oliko niin, että uutta mutteria ei tullut? Ei. Olisi kyllä saanut tulla. No. Se on mentävä tällä vanhalla nyt sitten. Putsataan se. Eihän tämä ruosteinen ole. Se on vaan tosiaan tuossa kuparitahnassa. Nyt joku ei nyt onnistunut, koska tämä ei liiku. Tästähän rakentui ihan kunnon taistelu näköjänsä tästä
ensimmäisestä tolpasta ja no niin kyllä tuosta toisestakin. Mutta mä jouduin nyt ton äskeisen jälkeen uudestaan puristamaan tämän jousen ja ottamaan tuon yläpään laakerin irti. No miksikö? No sen takia, että sieltä puuttuu yksi osa. Tarkastin taas tuolta Real OEM:stä tosiaan nyt sitten, että miten tämä homma nyt oli, kun mä muistin, että täällä piti olla niinku tavallaan 2 juttua täällä välissä, eli se niinku semmonen pölysuoja prikka, semmonen pieni ja sitten semmonen isompi prikka. Ja no niinhän se oli, kyllä siellä pitäisi olla ja täältä ei kyllä tullut mun mielestä muuta kuin 1. Mä kauan aikaa kyllä epäilin ittiäni siinä, että onko se nyt se toinen täällä jossakin lattialla, mutta en mä kyllä löytänyt ja koitin tuolta kameran ruudultakin tihrustaa tuota videota ja en mä ainakaan nähnyt siinä, että se olisi mistään sieltä lentänyt. Eli sieltä puuttui se isompi prikka sitten tavallaan ja kun mä kasasin sen nyt tällä uudella yläpäällä, niin se ei ensin pyörinyt ollenkaan. Eli se oli niin tiukka, että se ei mennyt mihinkään suuntaan, että se oli aivan jumissa tuossa ja siitä huomasta nyt sieltä puuttuu välistä jotakin. Ja en tiedä, onko sitten ollut niin, että se, joka on nämä tolpat silloin vaihtanut, niin onko sillä unohtunut se prikka tuolta välistä, koska niin herkästi voi kyllä käydä, että se voi sieltä unohtua, kun niitä on siellä 2. Niin en tiedä. Ja senkö takia tämä on sitten niin väliä, että ja no itse asiassa kun tätä katsoo, niin tämä on kyllä aika hioutunut tuolta tämä niin kuin pohja. Mäpä näytän. Siis tämä osa on jossain määrin kyllä hioutunut, eli se olisi hinkannut sinne pohjaan, sinne jousen ylälautasen pohjaan, kun tämä keskimmäinen osa, tämähän on se, minkä pitäisi pyöriä ja ottaa niin kuin kiinni, ja sen takia tähän tulee se prikkakin tähän, että se nostaa sitten tämän reunan niin kuin ylös sieltä, niin joo. Vähän nyt näyttää, että niin siinä on varmaan käynyt, että onko tämä sen takia sitten pistetty tätä rasvaa tänne sisälle paljon, että sillä on ajateltu, että no kyllä se siitä vetreytyy sitten, kun työntää sitä sinne ja riittävän kauan vaan pyörittelee ja sitten se on tietysti kulunut tuo reuna tuosta ja se on lopulta alkanutkin toimimaan sitten, mutta onko se sitten vaikuttanut tähän tämän ennenaikaiseen hajoamiseen, niin voi olla. No, tämä on tällaista spekulaatiota taas kerran. Voitte sanoa, mitä mieltä itse olette, oletteko samaa mieltä vai eri mieltä, mutta jotenkin se vähän tuntuu mun mielestä tuolta. Mutta nyt joka tapauksessa täällä on tämä uusi ja nyt se on tiukka, se ei enää siellä keiku, mutta sen sijaan se pyörii kyllä tuolla mukavasti ympäri. Niin tuo olisi nyt niin kuin valmis laitettavaksi autoon. Se oli tuo huonompi puoli, siis tuo apukuskin puoli, missä tiedettiin, että on sitä väliä. Mutta seuraava ongelma on sitten tämä kuskin puoli. Mä en saa sitä tolppaa tuolta pihalle. Ja syy on siinä, että mä en saa sitä niin kuin pulttia, joka puristaa tämän tolpan sinne loveen, niin mä en saa sitä irti sieltä. Mä oon nyt sitä sinne lutrannut kaikennäköisiä aineita ja sitten mä oon pyöritellyt sitä tuolla pulttikoneella ja se pyörii kyllä siellä se koko pultti. Ja mulla on mutteri siitä niin kuin löysällä, mä saan sen siitä pois jos mä haluan, mutta se pultti on siellä niin lujas, että se ei ensin niin kuin hakkaamalla meinannut tulla sieltä ollenkaan pois. Siinähän siis kierrettä ei ole suurimmassa osassa, se on vaan siellä lopussa, se pitäisi kyllä tulla sieltä niin kuin ihan vetämällä pois. Niin eipä vaan meinannut tulla. Nyt mä oon saanut sen siihen malliin, että mä saan sen hakattua sieltä niin kuin 5 milliä, ehkä vähän enemmänkin niin kuin pihalle, ja sitten se taas stoppaa siihen. Mä en tiedä mikä siellä on. Tässä oli kyllä tuossa toisessakin, niin siellä oli kans jotakin kuparirasvaa tai jotakin muuta siellä välissä aika paljon, että en tiedä onko sinne laitettu jotakin sellaista, ja se on sitten reagoinut sitten, mahtaako tuolla alumiinia sitten tuo napamötikkä tuolla sitten, niin olisiko se sitten sinne hapettunut oikein lujasti kiinni ja siellä on nyt joku semmoinen epämääräinen möltti, mikä ei liiku mihinkään. Niin semmonen. Ei siinä mitään, mutta kun nyt on taas sunnuntai-ilta tässä menossa, ei nyt vielä kauhean myöhään ole, mutta kun mä tiedän, että tässä kasaamisessa menee oma aikansa, niin vähän nyt taas tuntuu, että onpas tämä nyt vähän yllättävän kova projekti. Kun mä ensin tosiaan ajattelin, että no mä nyt teen tämän ja mulla voi ehkä jäädä aikaa sitten muullekin vielä tälle päivälle, mutta ei ole kyllä nyt jäämässä, että vähän näyttää nyt taas nihkiältäkin. Mutta mä yritän nyt edelleen saada sitä pois ja tuon sitten paikallensa. Saanhan mä nyt niputettua periaatteessa tuon kuskin puolella, jos mä haluan tämän auton täältä pihalle, koska nyt on taas vesisadetta huomenna tulossa ja avoauto on tuolla pihalla. Mä en oikein tykkää siitä, kun se kastuu sitten kauheasti tuolla pihalla. Niin haluaisin sen tänne talliin. Niin, katsotaan nyt sitten. On se vähän tylsää, jos mä joudun kuskin puolelle niputtamaan ilman, että mä saan vaihdettua sitä yläpäänlaakeria sinne. Olkoonkin, että se oli niinku parempi näistä kahdesta, mutta jos se vaikka sattuu, että siellä on sama tilanne, niin eihän se määränsä enempää siellä sitten kuitenkaan kestä. Saa nähdä, kun käy. Näytän ton tilanteen tosta vielä. Näkyvyys tänne on aika vaatimaton toki,
Mutta siis tämä tässä näin, niin tuota mä en oo saanut toistaiseksi tuon enempää tuolta pihalle. Näette tuossa, en mä paljon huijannut, että kyllä se joku 5 milliä on suurin piirtein, mitä se on siis suostunut niin kuin tulemaan. Ja tuossa on toi mutteri tuolla toisessa päässä, mä oon pitänyt sitä tuossa päässä, niin mä saan siihen vähän vasaralla hakattua, mutta ei meinaa edetä. Tuosta on kyllä ollut apua, tätä samaa ATF-asetonilitkua mä oon taas käyttänyt, niin sillä jotakin lähti tapahtumaan. VD40 ei saanut oikein mitään aikaiseksi. Ei nyt varsinaisesti irrotusöljyä olekaan, mutta tämä toimii, niin on nyt edes päästy tuohon malliin. Joopa joo! Mä kuulkaa sain lopulta sen irti, tämän tolpan ja tämän pultin, mikä sitä piti siellä kiinni, mutta kyllä oli sitten lujassa. Joo, tämä näyttää tältä. Se on melko hapettunut tuolta kiinni. Tai oikeastaan tuolta kierteestä varmaan tuo lähtee ihan putsaamalla, että se on varmaan nyt vaan kun mä oon sitä sieltä kiskonut pois, niin tuonne kierteeseen sitten vetänyt tuota tavaraa, mutta sitä oli varmaan sitten siellä niin kuin niillä sisäpinnoilla siellä nauassa sitten tosi paljon tollaista. Tää kuitenkin liikkui siellä niin kuin jo, että se ei vaan se viimeinen pätkä sieltä tullut ja sitten kun mä kiskoin sitä, niin sitä näkyy, että sitä pursu täältä välistä sitten sellaista möhnää koko ajan. Voin tässä välissä kertoa, että voimia ei enää kauheasti ole. Että kyllä tämmöinen sunnuntai-remontointi on aina siinä mukavaa, että kun tietää, että huomenna saa mennä töihin ja kaikki voimat on käytetty täällä autotallissa, mutta toivotaan, että yön aikana niitä edes osittain palautuu. Mutta tosiaan ei ollut häävinen tämä toinenkaan, eli kyllä olisi ollut tyhmää vaihtaa vain toinen näistä, koska kattokaavas, eihän tämä liiku niinku, tämä ei kerta kaikkiaan, tämä ei pyöri. On se niin kuin vähän väliäkin. No on se nyt ihan väliä, mutta ei niin paljon kuin se toinen. Mutta kun tämä ei kerta kaikkiaan, tämä ei niin kuin liiku. Että herää kysymys, että millä se auto on edes kääntynyt. Valtavasti tuollaista niin kuin ruosteisen näköistä töhnää tuolla. Minusta näyttää, että täällä ei ehkä olisi sitä kuparitahnaa, mutta siis likaa ja kaikkia ryönää tuolla vaikka kuinka paljon. Eihän tuo nyt pyöri sen takia. En pitäisi ihmeenä sitäkään, jos täältäkin puuttuu se prikka tuolta välistä. On tuo niin tiukka. Kohtapa tuo selviää taas. Nyt se kuulkaa loppu tämä leikki sitten tältä iltaa tähän. Rupesi näyttämään siltä, että nyt mulla on tämä tässä niin kuin näin ja mä teen saman jutun kuin tuolle toisellekin tolpalle ja se tuonne ja menee vähän myöhälle, mutta mä saan kaikki kasaan ja sitten on tämä homma kunnos, mutta nyt tuli taas sitten semmonen märkärätti tässä kohtaa kasvoille. Joo, mä aloin tätä puristinta tänne, tai puristimia virittelemään, tuon toisen sain tuohon tuolla lailla ennen kuin kävi sitten tämä pieni yllätys tässä ja se yllätys niin ehkä parempi, että mä näytän, että mitenkä se niinku mun silmin meni tämä homma. Vali-insinööri point of view -tyyppinen ratkaisu, eli tähän mä tulin ja siihen laitoin tuosta kiinni tähän värkkääliin. Ja mä tässä vähän katselen, että joo, miltä tämä nyt näyttää. Tämä pilkotti täältä näin. Katsoin, että jaa, onpas tuo aika repaleisen näköinen. Mitenkäs tuo? Eihän mulla taas tuollaista ole, että pitääkö nyt tuon näköisellä sitten tämä kasata. Ja sitten paljastui, että hetkinen. Tämähän on aivan ruosteessa tämä tolppa tuolta ja sitten katseeni meni sen jälkeen luonnollisesti tänne, koska Bemarin tarra löytyy täältä. Voi terve. Tarkoittaa siis sitä, että joku on vaihtanut vaan tähän sen toisen etuiskarin. Muista tällä oli niin uskottavan näköinen se historia tällä autolla niin kuin sieltä niin kuin osan matkaa, mutta varmaan tämä ihan viime vuodet sitten tässä ollut semmoisella omistajalla, joka taas ei ole ollut niin kauhean kiinnostunut pitämään tätä enää hyvässä kunnossa, koska ei nyt mitään järkeä on vaihtaa niin kuin vaan toista etuiskaria. Kun se toinen on kans ihan vanha siellä, jos sitä ei ole kertaakaan vaihdettu, niin ei mitään tolkkua, mutta näköjään joku on niinkin tehnyt sitten. No, tämä tarkoittaa sitä, että mun homma ei nyt tässä etene. Mun on pakko vaihtaa tuo iskari tuonne. En mä nyt voi millään läjätä tätä hommaa tuolla vanhalla ikiaikaisella iskarilla, niin nyt sitten mä luulen, että mä kasaan tätä sen verran, että mä saan tämän auton pyörilleen ja tuohon pihaan avoauton tänne sisälle. Tilaan osat. Mä saan ensi viikonlopuksi osat sitten, niin sitten mä pääsen kasaamaan tämän toisenkin puolen. Mutta tulipas nyt aika harmillinen vastaisku ja nyt tulee aivan ylimääräistä hommaa sitten. Toivottavasti löytyy tuollainen vastaava Bilsteinin iskari, mikä tuonne apukuskin puolelle on vaihdettu, niin saisi edes samanlaisen sinne sitten. Jatketaan hetken päästä. Ja viikko on vierähtänyt ja taas täällä ollaan tallissa ja
nyt, koska viikko on vierähtänyt, niin mulla on myöskin uusia osia nyt tähän ikävästi kesken jääneeseen projektiin tuossa, niin tuossapa niitä lattialla on, niin mä näytän vähän. Sen verran mä oon tässä jo touhannut ennen kameran käteen ottamista, että tuossa on tuo vanha jousi nyt purettuna, eli otin sen nyt tuolta autosta taas pihalle tämän kuskin puolen jutun, ja siellä nyt näkyy sitten, että onhan tämä vanha iskari täällä aika rupisen näköinen tosiaan, ja niin oli tämä stopparikin, mikä siinä oli, että tämäkin on jo aika töttörö. Jousi on tuossa valmiina uutta iskaria varten, ja se on nyt sitten täällä. Tää on sitten Bilstein. Tuossa se paketti näkyykin. Tää on nyt toivon mukaan samanlainen, mikä siellä toisella puolella oli jo vaihdettu sinne. Kovasti ainakin pitäisi mun mielestä olla. Ja tossa on sitten uusi tämä pölysuoja ja tuo stoppari siellä. Ja sitten otin ihan nyt sitten tämän pultin ja mutterinkin, joka oli niin tosi huonossa hapessa siellä. Se mikä siis puristaa tuohon kiinni sitten sitä tolppaa, niin saa nuokin sitten uudet. Ja sitten jos mietit, että oliko täällä tämä yläpää huono, niin nyt kun se on pois otettuna, niin aika hyvin näkee tuolta, että joo, on se vähän huono. On se vähän huono. Siellä on ruostetta ja likaa ihan riittämiin tuolla sisällä. Ja se mikä oli positiivista, niin tällä puolella oli tämä isompikin prikka tallessa kyllä. Eli siellä oli sekä tuo pölysuoja että tuo prikka. No niin, nyt on tuossa lattialla könytty sen verran, että sain tuon tolpan nyt sitten taas kasaan. Tuossahan se tosiaan on. Siellä on nyt uusi Bilsteinin iskari laitettu tuonne keskelle, ja siellä on tietenkin sitten myös tämä uusi yläpään laakeri tuolla. Vähän armutin tuolta, kun sitä kasasin, niin pisti vähän mustaa maalia tuonne alapintaan tonne. Mutta mä tykkään tuonne kiinni ja näytän teille lopputuloksen sitten aivan sekunnin päästä. Noniin, se on siellä. Uusi tolppa on komiasti paikallansa, ja tuolta jostakin saattaa vähän näkyä tuolta tuo kirkas koiranluukin tuolta sitten komeilemasta. No joo, mun pitää vielä kiristää sitten nuo tukivarret tuolta, mitkä löysäsin aiemmin, mutta mun pitää laittaa vähän painoa pyörille tai sitten tunkata noita kulmia vähän ylös tuolta, että saa niin kuin ajoasentoon sitten tuon jousituksen, kun menen kiristän. Mutta sitä ennen mä päätin, että jarrunesteet vaihdetaan. Ja sitä hommaa varten mulla olisi periaatteessa tällainen niin kuin laite, millä voisi testata sen jarrunesteen kunnon. Tuo kepakko kai laitetaan sitten sinne nesteeseen, ja tuo pitäisi tuossa sitten näyttää, että paljonko siellä on vettä sitten seassa, mutta joo, ensimmäistä kertaa koitin tätä käyttää ja pistin ton 9V-patterin tänne, niin en mä puhunut yhtään mitään, että tästä ei aivan kauheasti ole apua, ja mittasin tämän kyllä yleismittarilla, että 9,5 volttia täällä oli, niin ei ole varmasti tästä kiinni. Että joo, oot asunut tuolla mun hyllyssä varmaan monta vuotta käyttämättä, ja tämä on nyt sitten lopputulos, että hienosti meni. Niinpä, mä oon nyt tietysti avannut tuolta jarrunestesäiliön sitten, ja tässä on toi ruisku, millä mä oon kiskonut sieltä nyt tavaraa pihalle, eli imen sieltä nyt niin kuin enimmät ensin pois tuolta, ja sitten alan täyttää uudella ja imemään tuolta sitten satulasta sitä tavaraa pois. Mutta jarrunesteet tuli nyt vaihdettua, mutta mulla ei oikein ollut kiinnostusta siihen kuvaamiseen, kun no aina ei oo, ja aina silloin kun vastustaa, ja nyt on taas vähän vastustanut, mutta ei ole kauheasti kuitenkaan. Mutta siis joo, sain vaihdettua. Jumitti vähän niin, että täällä tuosta kun otin sitä ilmausnippaa auki, niin en saanut sillä alipainesydämillä imettyä sieltä jarrunesteettä pihalle, mutta sitten kävin pikkasen jarrua painamassa, niin sieltä plumpsahti sellainen aika mustan näköinen möltti sitten sitä jarrunestettä pihalle, niin en tiedä, onko se vaan tukossa se ilmausnippa sitten, vai oliko se sitten oikeastikin se neste siellä niin huonoa siinä lähellä sitä satulaa, mutta joo, se oli sellainen, ja sitten oikeastaan vähän saman tyylinen juttu oli tuolla toisellakin puolella, mutta siellä oli se ilmausnippa oikeasti ihan tukossa, että mun piti oikeastaan ruuvata se siitä irti ja sitten vähän ronkkia sitä jollakin piikillä ja sitten jarrukliineria sieltä ampua läpi, niin sain sen sitten lopulta toimimaan, että ei se nyt muuten ollut paha, mutta se oli tosiaan se reikä, mistä se virtaa sieltä pihalle, niin se oli niin kuin mennyt tukkoon. Mutta sain lopulta sitten nesteet tosiaan kuntoon. Ja no miten mä sitten nyt tässä muuten olen takunnut, niin nämä etukaaret, nehän mä silloin maalasin aiemmin, niin nyt kun mä oon tässä värkännyt, niin mä oon saanut niistä vähän maalia lähtemään. Niihin ei oikein ole jotenkin hyvin tarrannut se maali joka paikkaan, kun mä sitä silloin laitoin pensselillä sinne, niin mä koitin putsailla ja laitoin sitten uudestaan ja näin, niin
jospa ne nyt sitten tuosta vähän tulisi paremmaksi, mutta jotenkin siinä oli vähän mennyt kummalliseksi. No joo, itse asiassa niin. Joo, itse asiassa aika yksi oleellinen juttu, minkä takia nyt hajosi sieltä, niin mä laitoin tuonne kaariin pikkasen teippiä suojaksi, kun mä otin niitä tolppia tuolta pois, ja ei koskaan saisi laittaa ilmastointiteippiä, mutta laitoinpa silti, kun se on vähän paksumpaa, että se antaisi paremmin suojaa kuin joku muu, niin kyllä se vain niin tiukasti siihen taas puri, että sitten kun mä otin sitä pois, niin sieltä kaaren sisäpuolelta lähti sitten maalia irti, lohkeili siitä paloja pieniä. Niin. Sen takia mä joudun sitten tekemään sitä uudestaan, että mä oon nyt laittanut sitten sitä epoksimaalia sitten tuonne ja taas jälleen kerran se tilanne, että huomenna sataa, niin mun on pakko aamupäivästä huomenna saada tämä auto täältä tallista pihalle. Niin mä nyt varmaan muuta maalia siihen tässä kohtaa vielä ehdin laittaa, vaan auto menee pihalle ja sitten seuraavalla värkkäyskerralla sitten laitetaan siihen vähän muutakin päälle pintaväriä. Ja en tiedä laitanko siihen sitten jonkun tökötin vielä siihen päälle, jonkun massan tai muu vähän sinne. Se voisi olla hyvä, vähän antaisi lisäsuojaa sitten vielä sinne kaaren sisäpokkaukseen. Mutta se oli vähän semmoinen tylsä juttu, mutta nyt mulla on tämä auto tässä laskettuna alas ilman pyöriä, että nyt olisi tietysti aika noloa, jos tämä nosturi jumahtaa tähän, niin toivotaan, että niin ei käy. Se oli sen verran alhaalla, että tuohon ei enää renkaita kiinni saa. Mä kävin katsomassa tuolla takana myöskin nyt niitä vetareita ja niiden irrottamista, jotta saisi vaihdettua sinne ne apsikehät. Mutta mulle ei nyt aika riitä siihen, niin mä totesin, että jätetään se nyt toiseen kertaan vielä. Mutta se mitä mä nyt teen, niin mä kasaan tämän konehuoneen tästä ja nyt sitten kun mä kerran osia tuossa tilailin, niin käytin tilaisuuden hyväksi ja tilasin sitten uuden raitisilmasuodattimen kanssa tähän, kun mä silloin purkaas vähän katoin, että no ei se niin kauhean häävi ollut. Tää olisi tällainen JPN-merkkinen tämä uusi. En tiedä, saattaisiko kenties viitata Japaniin myöskin tämä tämmönen nousevan auringonmaan kuva tuossa, niin kenties. On ainakin säästetty tässä pakkausmuovissa, kun tämä aivan hajoaa käsiin. Mutta tämä ei mikään kallis ollutkaan tämä osa. Joskus se tekee mieli säästää ja joskus sitten taas ei. Mutta esimerkiksi mieluummin ne iskarit hyvät ja tämän voi sitten laittaa vähän halvemman. Säästyy ainakin 5 €. Mutta mitenkäs tämä tulee täältä pihalle? Näin. Juuri näinhän se tulee. Tuossa oli vähän märkä tuosta, mutta ei se sinänsä merkkaa mitään. Tää oli Top Runin näköiset. Tämä ei tämä nyt pahan näköinen ole. No, toisaalta onkin. Saa sen nyt vaihtaa. Onhan siellä nyt tollaista kaikenmoista siitepölyä ja likaa. Aika tämmönen kevytrakenteinen on tämä koko systeemi niin kuin tässä. Tuolta jo meni huonosti. Onpa vähän vaikea sovitella tämä. Onko se kuitenkin väärinpäin? Mun mielestä katsoo, että ei oo. Ei se nyt näin päin voi tulla. Ei todellakaan. Kummallinen tuo. No se oli vain vähän kummallinen, mutta kyllä se sinne meni. No klipsut piti saada vähän sillä jännästi kiinni. Sinne piti mennä se semmonen ihme tappi tuonne ensin syvälle ja sitten kuitenkin nämä piti saada kiinni. No vaikea selittää, mutta siellä se on. No, suodatin on siellä paikallansa ja luukut aika lailla kiinni ja ei siinä sen ihmeempää. Mä tein sitten vielä tällaisen pienen tempauksen, että mä ostin tällaista tuossa viimeksi kun tilasin osia. Siinä on tällainen Flektin kuva. Tää on mun käsittääkseni tää on nyt sellaista ainetta, mitä voi suihkuttaa tuonne niin kuin ilmanvaihto noihin putkiloihin, mitä tuolla menee sitten sieltä puhaltimelta tuonne matkustamon puolelle. Siis ammattipiireissä kanaviksi sanotaan ilmeisesti. Niin tässä oli tämmönen pitkä letku, mistä sitten tuolta päästä suihkua vähän niin kuin joka suuntaan sitä tavaraa, että ihan hyvä tämmöinen levityssysteemi. Niin joo, kokeilin ruiskutella tätä sekä niin kuin tuolta auton sisäpuolelta niistä kojelaudan venttiileistä sinne syvälle sisälle ja sitten sieltä niin kuin, sitten menisi joka paikkaan ja sitten kans tuolta niin kuin, kun mulla oli auki nyt tästä sitä kotelointia tuosta, niin myöskin sieltä niin kuin puhaltimen päästä sitten koitin saada tätä suihkittua sinne ja sitten lopuksi vielä niin pistin puhaltimen täysille, että varmasti niin kuin tavara leviäisi siellä. Tää sillä vaahtos hyvin, että tää kyllä varmaan tunkeutuu tosi moneen paikkaan ja tässä oli ihan miellyttävä tuoksu, semmoinen sitruunainen, mutta oli kyllä aika voimakas myöskin, että kyllä tää nyt semmoisen viikon ainakin niin kuin haisi tosi sitruunaiselta tää auto ja peitti kyllä tehokkaasti kieltämättä kaikki muut hajut, että ei siinä mitään ja näin, mutta ei se ehkä nyt sitten näin pitemmän ajan jälkeen niin kauheasti muutosta tämä tuonut sitten kuitenkaan, että kyllä siellä se semmoinen tietty niin kuin epämiellyttävä pohjatuoksu vielä on olemassa. Se on aika vähäinen, ei se niin kuin hirveästi kyllä vaivaa, mutta on se siellä olemassa ja tässä nyt mietin vielä, että
se kattoverhoilun pesu, mitä siellä joku ainakin vinkkasi, niin kannattaisi varmaan kokeilla. Ja miksei penkit ja kaikki muutkin samalla sitten. Ja en tiedä, pitäisikö oikein jopa ostaa sellainen tekstiilipesuri, koska aina välillä sitä tarvisi. Ei se paljon mitään maksa, jos semmoisen vuokraakin parilla kympillä saa varmaan niin kuin vuorokaudeksi vuokrattua semmoisen, mutta jotenkin aina kun väliä tarvii, niin se olisi paljon näppärämpää kuin sellainen olisi tässä omiskin nurkissa pyörimässä tilaa viemässä muiden rojujen ohella. Niin mä laitan ehkä harkintaan, että pitäisikö tubemasseja sitten käyttää siihenkin. Paljon kaikkea muutakin tullut mieleen, mitä vois ostaa, mutta katsotaan. Mutta tämä video päättyy tähän kohtaan ja seuraavalla videolla jatketaan sitten varmastikin sen DTC-valon, eli sen luistoneston kautta ajohallintavalo, mikä se nyt onkaan, niin sen selvittämistä, että saataisiko se kuntoon, ettei enää rajoitettaisi tehoja, kun auto luulee, että välillä vähän sutii. Ei mitään, niin moro!